hyväksikäyttö on yleistynyt Suomessa rajusti. Toimittajamme tutustui Thaimaassa tsunamiuhrien tunnistuskeskukseen. Lähetyksessä myös kevyempiä jouluisia aiheita. Soivatko virret vielä koulujen kuusijuhlissa? Ja urheilussa joulun alla perinteisesti valitaan vuoden urheilija. Totta. Janne Ahonen pokkasi tänään tyytyväisenä vuoden parhaalle kuuluvan palkinnon. Samassa äänestyksessä viidenneksi sijoittunut Kimi Räikkönen puolestaan ei ole tyytyväinen Formula 1:n nykyiseen kehitykseen. Molempien miesten mietteitä tulosuudussa. Eli tunti vielä odotellaan. Shakira, maailman suosituimman latinoartistin uusi englanninkielinen albumi. Mukana hitti Don't Bother. Uusi Shakira. Tuo valon pimeyteen. Nyt kaupoissa. Introducing Polo Black, the new men's fragrance by Ralph Lauren. Iskä kuvaa taas. Sä oot pääosassa, pompin nyt. En mä jaksa. Kyllä sä jaksat nytten, niin saadaan purkkiin tää. Tulee paha olo. Paha olo ei voi tulla nytten. Ja siellä mahtava kulmavääntö meneillään. Siellä vedetään poikittaisella melkein. Hyvä mahtava, näin palataan kulmavääntö. MTV3 Store tarjoaa elokuvaelämyksiä. Hanki suosikkileffa helposti ja luotettavasti. Tervetuloa ostoksille viihteen tavarataloon, Maikkarin Storeen. mtv3.fi kautta Store. Joulun toivotuimmat uusista Sonera.fi myymälöistä. Nokia N70, ainutlaatuinen multimediapuhelin. Uudenlaiset Sonera Surfport-puhelimet. Suorituskykyinen 3G-malli ja tyylikäs kamerapuhelin. Lisäksi Soneran asiakkaille kännykällä surffaus Sonera Surfport-palvelussa euron viikossa tammikuun loppuun asti. Tervetuloa! Tuomari Nurmio. Tuhannen kapakan lauluja. Klapeissa on mulla tonnin stipla. Läpileikkaus Dumarin urasta. Tuhannen kapakan kapakka. Nyt levykaupoissa. Hankin nyt televisiosi SM-liiga ja 7 Canal Plus-kanavaa tarjoushintaan. Kuukausi kaupan päälle ja avaus 0 €. Omalta kaapeli-tv-yhtiöltäsi. Baby, I wanna keep my reputation. I'm a sensation. You try me once, you beg for more.